Aamupalakalenteri. Ja oikein hyvää huomenta. Se olen minä, Dalli, ja tervetuloa taas Aamupalakalenterin pariin. Tänään on joulukuun 22. päivä. Ja joo, joulu lähestyy aika nopeasti, jotta joo, enää 2 yötä jouluun. Ja avataan 22 luukku täältä tonttu pussikalenterista. Tämmönen lappu tuli. Ja meidän 22. luukku on ruisleipä tulisella kastikkeella. Okei, otetaan se. No niin, ja nyt pistää tulista kastiketta tähän ruisleivän päälle. Sitten se on that's it. Tämmönen leipä tuli. Nyt me maistetaan. Joo. Ei tää mitään hyvää oo. Joo. Annan ruisleivälle arvosanaksi 2/5. Ei me jatkoo. Mutta hei, mennään meidän huomenna 23. luku parissa ja silmi nähdään. Se oli Dalin tässä näin ja se olisi asti huomiseen.